No niin, just Ilves-matsi valmistavat treenit takana. Mikä se oli tänään meininki? Tänään oli hyvä fiilis. Ei siinä mitään. Rento hyvä ja kaikki täysin mukana ja kaikki hyvin. Niin muutahan pelkästään ilman voittoa mennyt, ei näy kuitenkaan joukkoja menossa mitenkään. No ei, en mä ilmapiirissä ole huomannut mitään. Et kyllä me tietysti tiedetään, miksi me ollaan pelejä hävittyä, miksi me ei olla pystytty voittamaan ja ei siinä mitään. Kyllä me tiedetään kuitenkin, mitkä mahdollisuudet meillä on kuitenkin, joka peli kun lähdetään pelaamaan, niin meillä on kuitenkin mahdollisuus ottaa pisteet. Niin, vastassa Ilves, mikä on joukkueessa tulevasta? No Ilves on vähän semmoinen mun mielestä, että se ei ole ihan saanut koko potentiaali irti, että siinä on niin kuin vasta hyviä yksilöitä paljon ja taitavia pelaajia niinku joukkueessa ja vähän sillä aalahtelevasti pelannut niinku jopa matsien sisällä, että aika monesti niin aloittanut aika hyvin ja sit vähän ehkä passivoitunut ja vähän hiipunut se ja ei ole ehkä sen takia saanut tuloksia, mutta semmonen jengi kuitenkin, mitä niinku koko ajan niinku odottaa, että milloin se rupeaa oikeasti pelaamaan niinku niin hyvin kuin ne pystyy, ja sitten se on niinku tosi hyvä jengi. Mm. Mutta tietysti meidän tehtävä on pitää huoli, että ne ei saa sitä hyvää peliä huomenna. Niin, Prosper Ahia on puhunut pelikielossa, että se vähän tuo varmaan muutoksia sen koko ajan. No joo, totta kai, että Prosper on meillä ollut isossa roolissa ja on pelannut niinku joka minuutin tähän mennessä ja ollut tosi tärkeä pelaaja. Että totta kai meidän pitää pystyä niinku Prosperin aukko paikkaamaan sitten niinku kollektiivilla enemmänkin. Et ei meillä niinku suoraan samanlaista pelaajaa siihen tilalle, mutta et harvoin sitä onkaan. Et sit pitää pystyä vaan niinku joukkueena hoitamaan hänenkin hommansa. Niin, viimeksi kotivoitto oli jo lähellä, mutta miten se nyt saadaan huomenna napattua? Niin, kyllähän se oli jo todella lähellä viimeksi, jopa harmittavan lähellä, sanotaanko näin. Mutta sekin peli osoitti, meidän olisi pitänyt pystyä Haka voittamaan ja seuraavalla viikolla Haka voitti kuitenkin sarja kärjen kuksin, että se niinku kertoo tästä sarjasta ja tavallaan meistäkin, että kyllä me pystytään niinku voittamaan kuka tahansa. Ja kuka tahansa tulee tänne näin Vaasaan, niin kyllä me pystytään kaikki haastamaan lähtökohtaisesti. Meillä on hyvät mahdollisuudet niin kuin voittaa peli, ei me sillä lailla niin kuin olla huolissaan. Niin, minkälaista ottelua odotat huomenna? Voisin kuvitella, että aika vaarikas peli nähdään. No joo, Ilves on niin kuin hyökkäävä porukka, siinä on paljon niin kuin hyökkäyspotentiaalia siinä. Ja tavallaan aktiivinen niin kuin suht korkealta pyrkii prässäämään ja pyrkii niinku hallitsemaan paljon palloa, ja niin kuin mä sanoin, niin paljon hyviä yksilöitä varsinkin hyökkäyssuuntaan, kyllä me siinä saadaan olla tarkkana, mutta yleensä meidän pelit on aika vauhdikkaita, tietysti riippuu aika paljon meistäkin, mutta niinku yleensä sattuu ja tapahtuu aika paljon ja en mä nyt usko, että tämä hirveästi niinku erilainen oli.